hyvä, kun juustit menee heittämään. Kaiken maailman elkatit menee ohi. Niin. Ei jumalauta, tää on ihan peili. Onneksi on penkat, mihin nojata. Niin. Totta. Tää on vähän helmasarjaa taas tilattua. Ei tästä tuu yhtään mitään. Anna nyt linkussa. Ei nää paskavehkeet kulje mihinkään. Ei. Onks tää millain tää menee? En mä tiedä. Mä oon täällä ikinä käynyt. Okay. Mennään tuon, mihin joku muukin on mennyt jo. Tuo penkkaa vai? Joo, hidas ajoa suoraan sanoen. Vissiin astat. Mä luulen. Pysykö niinku nyt ruvet jarruttelemaan? Mm-hmm. Sieltä tulee joku. Oi oi, nyt menee yli. Ai ja penkkaa. Mä pelottelen tolleen noin. Siellä on takana kaikki tää. No niin, mennään mekin. Heti tuli joku volkkari kuva, kun ollaan sun... Tää on vanhoja semmosia. Onks se losu? Vaikka jopa mälli on. Se ei kanna kauhean lähekkää kyllä ajaa. Ne pitää jotain kokousta tuolla päätösmissä. Ei mä tiedä, onko se penkassa toi leka vaan, ja onko ne ajanut ihan oikeesti mällin siitä.